Tervetuloa takaisin Platinumiin. Tässä jaksossa päästään nyt liigaan. Päästään jopa kaksi ensimmäistä matsia. Ne kesti sen verran vähän, että päästään kaksi ekaan matsia. Nyt tuo kaveri tosiaan tarkistaa tuossa mulle kaikki merkit. Mutta me ollaan kokeiltu, että kun tänne menee häksäämään silleen, että ei sulla ole yhtään merkkejä, niin se silti katsoo, että sulla on noin kaikki. Nyt tällaista pientä info, nyt jos menee semmoiselle koodille, että pääsee kaikkien mestoihin läpi ja tulee tänne ja sanoo, että sulla on silti noin kaikki merkit, ettei sen periaatteessa mitään tarkista. Tervetuloa tänne liigaan, toi selittää, sanoa, että minkä takia se tykkää ytykyistä ja koska ne on niin mahtavia ja tällaista. Tänne tullaan tosi siisti toi taistelun alkusysteemi näissä jokaisessa. Nyt toi näköjään joku ytykkä ninjaa olevinaan. Turtles. Aineesta. Sillä on sekaan Janmega. Se on Janman toinen muoto. Tosi hyvä special attack ja speed. Mut että myös saatiin näköjään aloittaa. Ainit ei sillä vielä hirveän hyvä speedi oo, mut että silloin voi olla erikoisabilitynä se speed boost, että sen nopeus nousee joka vuoro vähän. Että sen jälkeen se on nopea. Vaihdetaan skassi kotkaan. Heracross. Ja täällä ei ollutkaan kuutta Pokemonia, täällä on 5. Itse asiassa kellään liikassa ei ole kuutta, kaikilla on 5. Joka on kyllä ihan hyvä juttu vaan. En rupee valittaa yhtä. Heracross käyttää Stone Edgea. Jos oltaisiin jääty maahan, niin me oltaisiin kuoltu yhdestä. Mut Heracross pamahtaa kans yhdestä. Noin. Sitten on Rapion, se on ton kaikkein isoin levelisen Pokemoni. Dark Poison. Ainoa, mitä me keksitään superin siihen nyt, on tää Ground. Elikkä ei muuta kuin Mud Bombia. Ja itse asiassa ainoa superi siihen on Ground. Ettei siihen mitään muuta edes kelpaa. Mud Bombia vähän yli puolet. Mut sitä aina noilt parhaimmat löytyy toi Berry, ainakin vissiin kaikilta löytyy tässä liigassakin. Sitten löytetään uutta X-Skissoria, ettei tai auttaa. Mudbomb viimeistelee. Noin. Sinne meni paras levelisin Pokemoni. Skissor. Se on Bug ja Steel, elikkä me otetaan grilli takas peliin, niin se on nelinkertaista supereja. No ja nyt pistää Farm Blastinen. Homma on siis selvä ainakin ton Skizorin kannalta. Ei oo vielä nimittäin mitään huimia leveleitä. Toi äsken Rapion oli 2 leveliä isompi, mutta että kohtahan näitä sit rupee vasta nousee. Ihmeellistä ruttisee tää kuuloke. Mikähän tässä on? En tiiä, ei anneta sen haittaa. Pistää kassi kotkaan, täältä tulee viimein Wespy Queen. Se on vielä niinku ton valttikortti, kun se tulee viimeiseen. Tulee vissi aina vikana, en oo ihan varma tietysti. Mut se lössähtää yhdestä. Se on Bug Flying, niin Brave Bird on kaksinkertaiset superi, elikkä siis normisuperi. Pamautettiin se tuon Brave Birdin, vaikka olisikin varmaan Flyllakin lähtenyt, mut että meillä on 70 full restorea, niin on tässä vähän varaa kuluttaa HP. Nyt toi sanoi vielä niinku, että onneksi olkoon voitosta ja toivottavasti tajuat nyt, että olet liigassa ja tällaista näin. Sanoi, että mennä seuraavaan huoneeseen, että siellä ottaa 3 parempaa tyyppiä. Ja nyt tää rutina näköjään loppuu, hyvä homma. Sitten täällä ottaa Bertha. Se on Ground-tyypin kouluttaja. Ja se kattoo, että mihinkäs pystyt sanoo tosiaan. Katsotaas mihinkä mä pystyn. Lähetään ounailemaan. Niin se niinku tästä voi päätellä Elite Four. Että tässä on niinku 4 jäsentä. Mut sit kun voittaa sen Elite Fourin viimeisen sanoo, että se ei meinaa vielä, että sä oot voittanut liigan, vaan vielä on niinku champion jäljellä, joka on niitten kaikkien johtaja. Elikkä yhteensä 5 haastetta on edessä.
Siinä on eka Wishcast, joka lähtee yhdestä meidän Woodhammerille, koska se on Water ja Ground, eli me oltiin nelinkertaista superia, ja se oli vielä lihakilmeen stabbi-isku ja kaikkein voimakkain, et niinku ei oo paljon selviytymismahdollisuuksia. Sitten on vuorossa Gliscor, Gligarin viimeinen muoto, tollain Batmani, yrittää ekaan vie meitä Earthquakeilla, mutta että ei taida lähteä. Alle puolet vei. No lähdetään surffaamaan. Super effektive, mutta että sillä jää sen verran HP, että ei lähekään yhdestä. Huonompi homma. No, nyt se heittää full restoret. Mä en ole ihan varma, mä en ole koskaan laskenut paljon näillä on full restoreja. Mä veikkaan, että tuskinpaan kaikille Pokemoneille yhtä. No nyt kun se hiilas, niin mä saadaan yksi ilmaan isku, ammuttiin Ice Beami. Et mä en muistanutkaan, että se on nelinkertaista superia, niin mä en olisi kannattanut pistää toi suoraan. Niin se lähti nyt yhdestä. Mä ajattelin ihan turhaa ton verran damage. Nyt sieltä tulee Hippodon. Syö näköjään hiakkaan, varmaan tosi hyvä. Pursua joka puolelta. Battle Revolution, jos pelaa tolla, niin se näyttää ihan sämpylältä. Tällaista pientä triviaa tähän. Sämpylä Pokemon, joka syö hiekkaa. Surfi ei vie ihan yhdestä. Huono homma. Olis pitänyt olla pari leveliä isompi, niin nää olis kaikki näköjään lähtenyt yhdestä. Ai jääkö vähän haukotuttaa. Ei voi mitään. Niin ja tuolla on Hippodonon erikoisuuteen se, että se tekee aina ton hiekkamyrskyn. Ja se niinku ei lopu ollenkaan, ellei tuo jotain Pokemonia tai tee jotain niinku muuta sääiskua, niin toi niinku kestää koko loppupelin. Ja nyt tippu Hippodon ja meillä on vaan 10 HP:ta. Mut että kohta selviää, että meidän olisi kannattanut pitää vielä sisällä, nimittäin kun vaihtii tosi mies sisään. Ja kun Golemin special defense on ihan olematon, niin mä jotenkin odotin, että tää olisi tappanut sen yhdestä. Mutta eihän tää tapakkaan. Mä kyllä käsitän, että minkä takia toi... Ei kun ei niin, joo. Jos tää Sandstorm on voimassa, niin näitten... Olikohan se nyt Rock ja Ground, vai niinku jomman kumman. Toi Special Defense nousee mielettömästi. Et siinä on se syy. Siinä on ratkaisu. Niinku näkyy, et ei kuoli yhdestä, tosimies kuoli yhdestä. Et ei enää niinku... Ilmeet tosimiehen touhua. Laitetaan etana takaisin. 10 HP:lla. Ja vaikka Golemi kuinka full restoreen, niin se ei enää emäntää auta. Vaan nyt sieltä tulee surf, joka onkin sit nelinkertaista superia, että sit ei enää pelkällä Sandstormille estetä. Ja Itana, level 52. 42 leveli siitä ei enää hirveästi olisi kyllä asiaa. Ei oltais päästy tähän tokaan matsiin asti varmaan. Itsellä on vikaan Rupelior. Se on siis Raidonin viimeinen muoto. Ihmettelen, että miksei täällä Elite... miksei Victory Roadilla oo tätä. Mut syynä on se, että se onkin täällä Elite Fourissa. Se on mun mielettömän hieno sprite. No mä laitoin ekaan tän kurjemyyren tähän. Et hiilattiin toi etana täyteen. Joka oli kyllä oikeestaan ihan turhaa, koska me ollaan nopeampia. No mä just halusin varmistaa, ettei toi Sandstormi enää pelasta tota ja tapa tätä. Mutta että nyt on täydet ja käytetään surf, joka on siis nelinkertaan superi tähänkin. Ja kyllä se lähtee yhdestä. Sitten ne kaksi seuraavan matsia on sen verran pitkiä, että ne tulee molemmat omassa jaksossa. Siellä on seuraavan vuoros. Tai itse asiassa mä kerrokkaan, jos ette tiiä, niin vähän jännitystä. Mut joo, kaksi ensimmäistä Elite Four-tyyppiä on tässä. Kaksi jäljellä plus champion. Nyt se selittää vielä, että niinku seuraavan huoneeseen menee. Joo, ei tässä muuta. Ensi jaksossa nähdään. Morjes!